No niin, tervetuloa Sipan jätkäpäivälle. Tällä kertaa tässä ms41 säädössä tutustutaan tuohon Vanoksen säätöön. Ja tässä sinkkuvanoskoneessa se on hyvin yksinkertaista, koska tuo Vanos on vaan sellainen yksinkertainen on-off Vanos ja siinä ei sen kummempaa välillä ole. Ja oikeastaan ainakin tällä ms41.0 muutama kartalta täällä määrää. Eli täällä on sitten tämmönen heavy throttle map kartta, joka ei kyllä normaalisti nyt näytä tätä, mutta mä nyt tarkoituksella pistin koko tämän kartan nollaksi. Eli tämä on silloin, kun on nolla, niin Vanos on pois päältä, ja silloin, kun tämä on ykkönen, niin tämä on Vanos päällä. Ja normaalisti se on täältä alusta päällä, ja sitten tällä vaiheessa menee pois päältä. Mutta tämä on nyt ihan tätä testiä varten, mä pistin nollaan, eli kun meillä on kaasupohjassa, niin se mä ikinä tämä Vanos ei mene päälle. Me otetaan sillä loki, ja sitten täällä on vielä tämmönen Minglovat Like Tortle, eli tämä manuaalia tuonne tämän, eli käytössä mä toimin sillä, että vasta silloin, kun pienellä kaasulla kuorma on päälle tämän arvo, mikä täällä on määritelty, niin silloin Vanos menee päälle. Näitä osakuorma vanoskarttoja en oikeastaan ole keksinyt tämän järkevää tapaa säätää, niin säädetäänpä tällä kertaa pelkästään tämän täyskaasun vanoskarttoja, koska ne on tällä lailla todella helppo tehdä. Kävin ottamassa logia sitten tällä lailla, että meillä on koko ajan Vanos pois päältä. Ja meillä nyt kriittisiä on kuorma ja pulssileveys ja kaaslepa-asento ja kirjoitus, semmoisia. Vaikka kaikki logia ja käynyt ajamassa, ja tämä on sitten tosiaan helppo, kun lyvää vaan lämätiski tonnin tienoilta, otetaan logi rajoittimelle asti ja katsotaan sitten, mitä se näytetään tällä nollapanoksella, ja sitten käydään tämä sillä toisinpäin, että meillä olisi panos koko ajan päällä ja käy ottamassa samalla sitten logit ja vertailla logia ja katsotaan sitten, miten tuo panos pitäisi pelata. Eli mulla on tosiaan tämä, missä ei panos mene ollenkaan päälle, softa tuolla sisässä valaamiina, mulla on tällä lokkaus päällä ja käypä ajamassa vähän sen tuossa noin, ja sitten vaihdetaan tuo toinen panos koko ajan päällä logi tuonne sisälle. Tässä näin vaikka tyhjäkäinen tuntumasta ja kakkosvaihe ja sitä kaasupohoja ja otetaan sitten käyrää. Otetaanpa sittenkin. Logia siinä saatavilla ja nyt sammutetaanpa tosiaan moottori tuosta ja lokkaus pois päältä ja pistetäänpä sitten se Vanos päällä, eli se niin näytästää sitten tämmöiseltä. Pistetäänpä tämä kartta nyt sisään ja koitetaan käydä vähän niinku samanlaisia löysä tekemässä. Tuolta ja file, artial ja flash. Täällä on virrat päällä, että se tekee mitään. Artial ja flash. Nous päällä. Open ja laitetaan se sinne sisään. Noin, se meni ja sammutetaan virrat sieltä ja suletaan tämä. Taas lokkeri täältä päälle ja pistetään tuonne nimeksi, että Vanos on. Oho. Noin. Aloitetaan lokkaus ja autokäynti ja päällä. No niin, siitäpä lähetään. Ja no niin, nyt on käyty kaasupohjassa ajamassa tuollaisen Vanos päällä ja Vanos pois päältä logit, niin sitten avataanpa nämä logit Exceliin. Exceliin pitäisi pystyä suoraan nuo Romradin logit avaamaan, koska ne on CSV-tiedostoja, mutta se tahtoo noiden pilkkojen pisteiden kanssa sekoilla, niin minä olen tällä vaikka Notepad++ avannut tämän
tiedoston tähän malliin, sitten valitaan kaikki, pastetaan Exceliin, sitten Excelissä käytetään tätä importtivisardia, mistä valitaan tuo delimiter, mikä nyt onkaan, niin pistetään se semikoloneksi, mikä on tuon CSVn perusformaatti. Noin, siinäpä ne näkyy koko logiirvottoman importattuna. Sitten otetaan XGS-katteri täältä tähän malliin. Jaha, mitäs vittua se nyt teki? Se sieltä valkkasin näköjään omalaisen tommosen jonkun kartan sieltä. No ei saa mitään. Otetaanpa uudestaan ja sitten täältä pistetään, että selectata ja attia ja sitten voin pistää tuohon series nameen, niin pistetään, että Vanos off, koska tämä oli se Vanos off-kartta. Joo, niin se oli. Sitten täällä X-valueksi niin otetaan tuo kierrosluku sieltä, etitään ja sitten katsotaan tuota, että missä kohdassa TPS on 100, niin se pistetään kokonaan se. Okei, mulla nyt oli tämä oma spesiaali muokattu sija, eli teillä nyt ei ole ihan 100, mutta hyvin lähellä se, missä on kasvupohjassa selvästi ollut, niin vaan se kohta valitaan X-akseliksi täältä näin. Ja siinä näkyy tuolla oikealla nyt, että 100, eli nyt valitaan tuota kierrosluku tuolta 100 pätkältä kokonaan tähän näin. Ja sitten Y-akselilla valitaan samalta kohdalta kuormata, saadaan tehtyä sinne plottaus tähän näin. Vanos off tuli tuommoinen kuormakäppyrä ja sitten otetaan seuraava siitti täältä ja sinne pastetaan tuo Vanos päällä kartta. Joo, samanlainen prosessi kuin tehdään äskettäinkin. Mutta nyt otetaan sitten tämä ekalle sivulle tehty X1-katteri täältä näin ja tehdään, lisätään uusi seriesi tänne näin tuo Vanos offin lisälle. Eli Vanos on pistetään ja samalla valitaan X-akselille kierrosluku tuolta toisesta siitistä ja sitten tuota Y-akselille otetaan kuorma. Siitä löytyy missä kaasu on ollut pohjassa, eli 100% ja hups, menikö liian pitkälle, eikö väärä kohta. Siitä, nyt on oikea. Ja kuorma otetaan. Noin, ok. No niin, siinäpä meillä näkyy nyt tietysti, että paljon on kuormaa Vanos päällä ja Vanos pois päältä. Eli tuon mukaan voi nyt aika helposti tehdä tuommoinen kartta tuolle Vanokselle tuonne MS41. No niin, mutta nämä käppyrät tosiaan saadaan käännettyä tuonne Romraderin karttaa ihan niin kuin tällä tavalla, niin kuin tässä nyt näkyy. Eli alussa Vanos pois päältä, sitten pikkusen matkaa päällä, sitten taas vähäksi aikaa pois päältä. Ja sitten tuo about 2 tonnista tuonne 5 tonniin, mitähän tuon vietää Vanos päällä. Ja sitten loppu taas pois päältä. Eli näytän sitä karttana tuolta. Tässähän tosiaan pitää muistaa, että mulla oli tällöin tuo moottori vähän sen rikki, niin tuo ei välttämättä ole tuo Vanoksen käppyrä sen näköinen, mitä kaikilla muilla näyttää, mutta sillä se nyt riittää tämä demonstroimaan, että miten tätä Vanosta pystytään säätämään. Eli kelepaa siihen tarkoitukseen. Niin. Ei kannata tätä karttaa ainakaan itselle pistää ollenkaan käyttää, mitä mä nyt tässä näin teen. Mutta näytänpähän vaan kumminkin, että näin se onnistuu tuon kartan tekeminen. Mutta joo, minäpä sitten tämän tehdyllä kartalla aion kanslogiin, niin tehdäänpä se tähän samaan pötköön vielä näytetään, miltä se näytäisi tuo kuorma tuolla muokatulla Vanos-kartalla. Samanlainen prosessi taas uudestaan, niin otetaanpa tämä pikakelauksena. Elikkä noin, nyt mehän nähdään, että nuo vähän jäljessä ollut nuo Vanoksen käännökset tuossa 2 tonnin ja 5 tonnin paikalla. Eli tämä johtuu ihan vaan siitä, koska tuo Vanos on erittäin hidas kääntymään näissä sinkkuvanoissa MS41. Eli mitä käytännössä nyt näitä kierrosluvuja pistää kuin 100-200 kierrosta aikaisemmin kääntymään, miltä tuo alkuperäisten lukien perusteella näytösti, että tuo Vanos kerki aina kääntyä silloin, kun se oikeasti tässä oli kääntyneenä. Niin muutetaan vielä, niin kuin tässä alussa vaikka, niin otetaan joku 100 kierrosta about alemmaksi tuota kohtaa, missä se säädetään. Muokataan vaan näitä kierroslukuja tänne
tähän malliin näin, otetaan sieltä ja tuolla kans tonne melkein ennen 5 000 pistetään tuo yläpäässä kääntymä, että se varmasti kerkiä kääntyä. Ja vähän niin kuin tähän tappaan näin. Mutta joo, nyt se oli se kartta tehtynä. Nyt en muistanut enää ottaa logia tässä, tai pistää tähän näin mukaan tuota, niin logia tuosta muokatusta vanoskartasta viimeisestä. Niin käytännössä se seuraa noita oranssia ja sinisen käyrän korkeampia kohtia tällä viimeisimmällä kartalla. Eli vanos olisi säädettynä sille maksimikuormalle, mitä saadaan pihalle, eli maksimiteholle käytännössä pitkin kierrosalueen. Niin tähän tappaa sitä vanosta säädetään näissä MS-liikkeisestä täyskaasulle. Eli loppujen lopuksi hyvin yksinkertainen simppeli homma. Eli toki Exceliä pitää vähän osata käyttää, mutta Excel on oikeasti erittäin hyvä työkalu muutenkin tämä vanoksen säätö tai MS-liikkeisen säätö, jos kaikkia pyöritellään, niin kannattaa sen käyttö opetella joka tapauksessa.